Hyvää huomenta täältä pyhältä ihmiskauhun aukialta. Muistatteko, kun on Tiananmen Square, niin tää on Afraid of Men Square. Keksin sen just äsken itse. Mut joo, piti tosiaan tehdä semmonen perinteinen katsokaa naamaani video tästä laihdutuskävely 04/60 editionista. Mut sit mä huomasin, että täällä on sen verta sumuista, että me voidaankin toteuttaa se tällä tavalla. Ehkä mä sitten rohkeasti pyöräytän kameran toisinpäin ja toivon, että se jatkaa nauhoittamista edes siihen yleiseen suuntaan. Mutta tosiaan mun hyvä vitsini, niin mun täytyy nyt toistaa se vielä, kun se oli niin hyvä. Mutta täällä on kaikkea hienoa. Eli Tiananmen Square. Pyhän ihmiskauhun aukio, Afraid of Men Square. Mutta täällä ei nyt näytä tällä hetkellä olevan ketään muuta kuin tämmöisiä dystopisia jätteitä. Vai onko nämä matoja semmosia, mitkä lähtee? They could eat a man whole. Tuollakin näkyy, siis tää on vähän niinku tämmönen Fallout-meininki. Tää vaatis vähän rauhallisempaa narratiivia, vai mitä tuumitte? Tonne on rakentumassa semmonen uusi asuinalue Hyvinkäällä. Nyt kun Hyvinkää sitten paisuu, niin sehän on erinomainen tilanne minun kaltaiselleni mega-DJille. To strike it rich, to attain stardom, saavuttaa tähteys. Onko tuolla ämpäri? Let's go see about a bucket. Miksiköhän tää paikka on niin filthy? Onko täällä huudatettu älyä? Kaikenlaista dystopista kuvastoa löytyy. Tää tosiaan näyttäytyy vähän erilaisena aamuisessa säässä kuin. Silloin yöllä, kun mä menen tän. Mä tykkään tästä sen takia, koska tää on vähän syrjässä, mutta nythän jo aamuiset innokkaat pyöräilijät, mitä tuolla päällä lukee. Aamuiset innokkaat pyöräilijät jo suhailevat tästä, niin ehkä tästäkin tulee sitten pyhän ihmiskauhun aukio minulle. Niin, tosiaan. Luulitte varmaan, että olin luovuttanut, ja kyllähän se luovutus pyörii päässä päivittäin, ei siinä mitään. Mutta tällä kertaa mä heräsin 3 yöllä, niin mä päätin sitten pysytellä patjalla vähän pidempään. Kato, tuolla mennään jo töihin. Mä päätin pysytellä patjalla vähän pidempään, jos vaikka uni siitä tulisi sitten, ja tulihan se aina 20 minuutiksi kerrallaan. Mä googlettelin itselleni jo hysteerisenä sellaista vaivaa kuin ketoasidoosi. Siihen voi kuolla 8% ketoasidoosin saaneista. Ja mä ajattelin, että pitäisikö nyt rippaa. No ei vaan, ei kannattaisi ikinä googletella mitään. Mut näin kuitenkin tein. Voi vitsi, kun tässä menee ihmisiä. Näin kuitenkin tein, niin pelkotilat olivat sitten yöllä sen mukaiset. Mutta nyt taas, kun sain vähän enemmän unta kuin 3 tuntia, niin I feel terrific, not terrible. But actually terrific. Ja nyt mä lähden tonne. Now's my chance. Joku ajaa autollakin täällä ihan. Hienot väritykset kyllä, vai mitä tuumaatte? Niin, olikohan mulla mitään muuta? Ei tällä hetkellä tunnu siltä, että mä olisin kuolemassa. Tuntuu oikeesti aika hyvältä. Mut ne verensokerit vois kyllä ehkä tarkistuttaa. Ja nopeasta netistä tekis mieli vaan jäädä tänne seisoon, kun on niin hienon näköistä. Ne
Verensokerit pitäisi tarkistaa ja nopeasta netistä ei ole vielä tietoakaan. Ja jos nopea netti tulee, niin sit mä ehkä aloitan striimauslifein tuolta mun kämpältä. Mut vaikea uskoa, että kukaan saisi sinne parempaa kuuluvuutta, kun siellä on monta eri palveluntarjoajaa koitettu ja aina se on yhtä nihkeänä se netti. Sieltä niitä ihmisiä vaan tulee. Niin. Mut joo, yöt on vaan jostain syystä raskaita. Mulla on semmonen vähän niinku hereditary-yö. Jos olette nähnyt sen elokuvan, niin mulle tulee semmosia kakomisrefleksejä. Niin mä googlettelin, että se voi johtua vaan anksietystä. Niin sit siihen kakomisrefleksiin liittyy vielä semmonen, mitenköhän mä voisin, voinkohan mä kääntää tätä. Ai, heti meinas mennä nilkka. Toivottavasti tää nyt kuvaa mua. Niin. Mä yritän nyt torjua tämän pelkoni tai pelkotilan sillä, että mä niin kuin yritän visualisoida, miltä se näyttäisi sivusta katsojalle. Koska ensin mä niin kuin tolleen yökkään ja sit mä usein herään siihen, että mä päästän semmosen niin kuin äänen. Joten on mä kyllä sekasin, ettei siinä mitään. Mut mua vaan rupes naurattaa se niin paljon, että nyt mä en enää koe sitä enää niin vakavana, että jos mä niin kuin nukun silleen rauhassa siinä ja sitten yhtäkkiä vaan, niin sitten herää siihen jotenkin. En mä tajua. Mä luulen, että se johtuu siitä, että mulla on ollut vähän niin kuin turbulenttisia aikoja ihmissuhderintamalla ja turbulenttisia aikoja sen takia, kun menin lupaamaan teille nyt, että nyt laihdutetaan saatana, niin ehkäpä sen vuoksi tässä, kattokaa nyt. Wow. Ehkäpä sen vuoksi tässä ollaan ikään kuin tulisilla hiilillä. Mut nyt tosiaan kun sai taas mun rakkaat ystäväni, mä silitän teitä, mä en tiedä näettekö te se, kun mä sain mun rakkaat ystäväni käteeni ja pääsin ulos ilmaan mitä mainioin ja tunnelmallisin, niin ei tässä kyllä jaksa olla huolissa. Huoli ja kauhu tulee sitten yöaikaan taas, kun pakokauhu ottaa minut valtaansa ja Google rupeaa laulamaan. Joo. Mut pitäähän tää video kyllä uploadatakin ja sit vois selvittää ehkä mut silloin noi gearit sen verensokerin mittaamiseen, niin sen vois nyt ainakin aluksi kartoittaa, niin sitten sais sen huolen ainakin pois alta. Mä luulen, että jos ketoasidoosi olisi päällä, niin mulla olisi vähän pahempi olo kuin mitä nyt. Ja mulla on oikeesti aika helvetin hyvä olo silleen, niin kun päästään ne ulos ja jalat kantaa. Ja joo, niin sehän siinä oli kans, että paljon pitää juoda ketogeenisen dieetin aikana, niin pitäisi kuulemma 3 litraa survoa vettä menemään, niin mä otin tossa semmosen 0,8 litraa roiman huikan heti aamusta. Ettei nestehukka pääse yllättämään. Kyllä mulla siis on semmonen puolen litran tuoppi, mistä mä juon vettä. Mut mä juon, tyhjennän sen ehkä vain maksimissaan 3 kertaa päivässä, niin ei 1,5 litraa vettä kuulosta kyllä kovin riittävältä määrältä vielä itsessään, joten mä yritän nyt tsempata myös sen nesteen tankkaamisen kanssa, niin ehkä noi loputkin olon epämääräisyydet saadaan siitä sitten sillä kuitatuksi. Ja mitäköhän muuta mulla oli? No oli itse asiassa vieläkin yksi semmonen, oispa kivi. Mä haluun plumpsista. Niin. Oli tosiaan semmonen puheenaihe vielä, että mä katoin kuvalautalaiselta semmosen videon, kun pitäisikö nousta. Ja tosiaan, niin oli kyllä hämmästyttävää, miten niin kuin paljon parempi, no siis
besides the obvious, että olin hoikempi, mutta jotenkin oli vaan niin paljon pirteempi, niin nykyään mä oon ihan murskattu. Se oli tosi pirteä ukkeli se 8 vuoden takainen Petri. Se ihan kuvasi ensin videon yhdessä pienessä kämpässä ja sitten se vielä latasi sen videon videoeditoriin ja jatkoi vielä kuvaamista, että se sai liitettyä siihen vielä yhden lisäklipin. Eli se oli tosi reipas Petri ja se näki niinku tubettamisen eteen paljon vaivaa. Niin kauas ollaan kyllä tultu niistä ajoista, kun oli tämä vanha Petri liikenteessä. Että tavallaan sitä toivoa, jos hoikistuisi nyt oikein koko lailla, niin sais vähän uutta pontta tähän tubettamiseenkin ehkä, mitä luulet. Ellei tämä mun alati järkkyvä mielenterveyteni kaada mua ennen sitä, että onhan se nyt vähän, tai ihan selkeästikin huomattavissa, että on järki alkanut rapistumaan pahemman kerran. Mutta vitsi kun on hienot noi valot, ai. Ois pitänyt ottaa 4K:na, mutta tää nyt jäi. Tää nyt jäi ottamatta. Mut tosiaan Hereditaryn kylläisiä huomenia täältä Hyvinkäältä. Mä jatkan nyt tän videon uploadaamista. Ja sit mä lähden kämpille selvittelemään, että onko netti nopeutunut vai ei. Toivottavasti se tässä päivän mittaan ehkä sitten ratkeaisi sekin. Ei muuta kuin hyvää päivänjatkoa ja toivottavasti nähdään sitten taas huomenna aamulla, ellei jokin lukuisista googlettamistani, miksikä niitä voisi sanoa, sudenkuopista ole vienyt henkeäni ennen sitä. Mut huomisaamuun taas ja ei muuta kuin hei hei.